No niin, täällä ollaan sitten kirpuvaava Jariin. Terve Jari. Terve. Jariin kanssa ollaan täällä niin pajalla, Jariin pajalla ja tiellä tehdään sitten nämä vavat. Katsotaan tässä nyt mitä tälle kaavalle tullut, että näitä jikivapoja, että mitä niihin on uudistuksia tuli ja näin poispäin. Mitäs Jari sulla on? Kyllä, eli viimevuotisen tapaan niin on kaksi näitä malleja. Isolle jikille tämä vihreä malli, 60-senttinen ja 60-senttinen pikkujikille kans. Ideana se, että tämä takakahva on täällä vähän näin, niin sillä on mukava pomputella. Ja sitten pystyy väsyttämään nikkaulaa, jos on. Ja toimintoa riittää. Vähän on tullut uudistuksia näihin. Korkkikahva on vahattu. On saatu semmoinen miellyttävämpi siitä. Samaten tämä päätybuutti täällä ja vähän väriä tuonne vaparenkaisiin ja tärpi-ilmasin tuonne on tehty kans huomioon värillä. Ja sitten on viehelenkki näissä. Että näistä toivoisin, että ruppeisi kehittymään semmoinen toimiva jiki onki pilikkimiehille. Vennestä on käyttänyt näitä ja jonnin verran viime talvena on käyttänyt. Aika näyttää sitten mihinkä se muovautuu, mutta tää on semmoinen prototyyppi ja kyllä mä itse on tykännyt siitä. Ja näissähän tosi ihan sillä, että ei haettu niinku semmoisen tavanomaisen vavossa, että vaikka nuormoja tulla, niin nämä ei katkia samalla. Ei katki, kyllä ne kestää. Ei, ihan ykkösvapoja on ollut semmoisia, mitkä on mennyt poikki, että ja kumminkin on satoja, jopa tuhansia tehty. Eikö sulla Jari ollut sitten laatutakku, että jos niinku kalastustilanteessa tuosta vaan katkii, niin uuden suopia? Ilman muuta. Että siihen tässä pyritään, että kalastajille niin hyviä vehkeitä tuotetaan. Ja sen takia se on tuo lasikuitu, se minun materiaali, mistä mä tiedän. No hiilikuitu on lähtenyt, kun se on herkempi tässä pilikkikäytössä. Niin kyllä. Ja tosiaan ja sitten kun näissä keloissa on jarrut, niin kuin varmaan kalamiehet tietää, niin saadaan ihan toimiva paketti. Kyllä. Ja semmoista niin kuin ajattelin, että se palaute, mikä teiltä tulee, niin se on mulle tosi tärkeä ja potulle kanssa, että antakaa palautetta näistä, niin me osataan kehittää näitä parempaa ja parempaa suuntaan. No tasurivavat on kehittynyt tässä vuosien aikana ja näistä kanssa toivon samaa. Tässä on tosiaan tämä punainen sitten pienemmille jikille oleva vapaa. Ja näitähän käytettiin viime talvena jo. Oli käytössä nämä ja hyvin on pelittänyt ja tuntuma on tosi hyvä näissä vavoissa. Ja siitä vaan sitten pikkuhiljaa näitä löytyy, sen tosiaan verkkokaupasta on löytyy näitä kumpokin vappoja ja löytyy valmiina settinä ja sitten sillä on tullut niitä jikipilikkipäätä on tullut ja sitten noita kalapelen tasuuret. Jarillähän taisi olla se kokemusta niistä kalapelen tasuurista. Kalapelen tasuurit on jo 2 vuotta on onkinut niillä, että ne on toimivia vehkeitä. Että, ja kalapelejä vielä tekee puuhun ne, että ison työn ja hyviä vehkeitä. Ja tosiaan nämä jikiongit halusin tuonne VK-storen verkkokauppaan sen takia, että ja Valajärven kartanolle, että siellä on hyvät jikivalikoimat ja siellä on päitä ja sieltä saa hyvät setit sitten, että itse en niihin hommiin lähtenyt, vaan valmistan ainoastaan näitä vapoja ja sitten kelaat tulleen mutta kanssa. Joo. Tää ei sinne mitään, kun sieltä vaan kahtelemme ja tilailemme ja eiköhän me Jari sitten talven aikana tuossa kävä pilikillekin ja testailemassa vähän. Kyllä. Ehkä näyttämässä tekniikkaa tänään. Ja kyllä. Ja varmaan tasuurellekin on, että katsotaan sitten. Kyllä. Kyllä pitää päästä yhdessä jäädä. Niin kyllä.
Ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.